gold. Yeah. Tää koulu aika se saa, mitä haluaa, kun koulussa ihan kiva ollaan. Ja täällä saa kaiken, mieti mistä, mikä täällä aikasi on aivan. Mieti mistä tää elämä saa, kaiken iloisuuden, joka koulupäivänä on aivan mukavaa. Ja tää elämä saa kaiken koulussa miettimään, mikä aika saa. Täällä mietin, kaveruus on tärkeä, ei sitä unohda kukaan voi. Ystävystä tulee eteenpäin. Kavereitamme aina tarvitsemme.